Terve jättiset. Nyt on sunnuntai, keskiyö. Ja pakko oli tulla sanoa tänne pimeälle salille seuraavan tyyppistä ilmoitusta. Torstaina me saadaan varmaan sähkö takaisin tänne, jolloin meillä on vähän valoisampaa kuin nyt. Ja mikä parasta, meille tulee vetäjäksi tänne Hessu Lähteenkorva 5 tänne, joka on lupautunut opettamaan tehokkaita kuristuksia, käsilukkoja, kombinaatioita, miten niihin kuristuksiin ja käsilukkoihin yleensä pääsee. Ja kaikkea muuta maan ja taivaan, judotaivaan väliltä. Eikä kun kaikki mukaan vaan, osoite on Kaijantietie 1. Ja joo, Kaijeppe ja Akka on tervetullut. Kiitos. No perkele, se säästää.